Hei ja tervetuloa kuuntelemaan Digiscrappaus tutuksi osa 2b. Itse asiassa tämä on todellakin niin kuin 2b, eli mä en ole vielä tehnyt siitä täysin sitä osa 2, jossa tarkoitus oli todellakin aloittaa tämä Digiscrappaus tutustumalla näihin mallien käyttöön. Mutta sitten huomasin, että yksi todella tärkeä asia tähän liittyen on tiedoston tallennus. Eli tiedostojen tallennuksessa on monta asiaa, mikä kannattaa ottaa huomioon. Eli siksi mä ajattelin tehdä tästä tämmöisen oman pikkututorialin ennen sitä varsinaista digiscrappauksen aloittamista. Eli puhutaan nyt tässä kerrassa tästä tallentamisesta. Eli ensin pikkasen teoriaa. Eli kuten kaikki varmaan tietää, niin todellakin on olemassa erilaisia tiedostomuotoja, niitä käytetään eri asiaan. Puhutaan sellaisista termeistä kuin resoluutio ja pikseli ja ppi ja dpi ja ties mitä kaikkea. Ja tässä on nyt tarkoitus käydä niitä pikkasen läpi. Eli se, mitä me halutaan näillä meidän Digiscrappaus-sivuilla saada aikaiseksi, on tietenkin sellaisia tulostettavia, todella kauniita sivuja, mitkä ei ole semmoisia rakeisia tai epäselviä ja tämmöisiä, kun me saadaan ne sieltä tulostusfirmasta, tai sitten kun me ollaan itse tulostettu ne meidän omalla tulostimella. Eli meidän pitää lähteä siitä liikkeelle, että se laatu sen jälkeen, kun se on tulostettu, olisi hyvää. Mutta toisaalta meidän pitää ehkä myös miettiä se, että me halutaan esittää niitä samoja tuotoksia myös netissä, ja me ei haluta tietenkään kuormittaa kenenkään ihmisen tietoverkkoa silleen, että sillä kestää sanotaanko monta minuuttia, kun se lataa meidän hienon sivun sieltä omalle screenilleen. Eli meidän pitää ottaa huomioon monia asioita. Ja siksi nimenomaan on pikkasen tarpeen ymmärtää, mitä on pikselitiheys. Eli todellakin me halutaan aikaiseksi sellaisia tulostuksia, missä se pikselitiheys on niin hyvä, että meidän silmä ei erota sieltä mitään rakeisuutta tai tällaista. Eli siksi on tällainen suositus, että 300 ppi on riittävä. Eli silloin ihmisen silmä näkee, että hei, se näyttää hyvältä ja siellä ei ole mitään rakeisuutta. Tietenkin me voidaan printata pienemmälläkin, mutta siitä aina on riskinsä. Ja ainakin silloin, kun me lähdetään niitä jonnekin 3/4 osapuolelle, niin se 300 ppi on nimenomaan se, millä meidän pitäisi lähteä liikkeelle. Ja sitten taas toisaalta tuolla webissä riittää aivan mainiosti, että meillä on 72 ppi:tä, eli pixel per inch käytössä. Eli siellä, koska näiden näyttöjen tarkkuus on vaan se 72, niin se ei auta mitään, vaikka me lähetettäisiin sinne 300 ppi:tä, koska se näyttö pystyy näyttämään sille ihmisille vaan se 72. Eli silloin taas webiin me saadaan huomattavasti mukavemmaksi se käyttökokemus sille katselijalle, kun me ollaan pienennetty nämä meidän kuvat. Meidän nettisivu toimii paljon jouhevammin sitten sieltä, kun ne ei ole mitenkään ylisuuria ne kuvat, koska se ylimenevä, siitä 72 ylimenevä, niin siitä ei ole mitään hyötyä. Eli se on vaan turhaa kuormaa. Eli netissä 72 ja tulostuksen 300 ppi:tä. Ja sitten tässä on vielä tällainen pointsi, että tämä dpi, mitä näkee paljon käytettävän, dots per inch, pistettä tuumalle, niin se on tällainen tulostimiin liittyvä yksikkö. Eli sinällään sitä käytetään vähän sekaisin, mutta se omalla tavallaan periaatteessa pitäisi käyttää vaan, kun puhutaan printereistä, mutta itse ainakin sorrun käyttämään sitä myös tässä välillä. Et se on vähän siinä tässä, ja ihmiset sekoittaa sen netissä ihan täysin suvereenisti. Ja sitten vielä vähän noista tiedostomuodoista. Eli kuten varmaan kaikki on havainnut, niin tiedostomuodosta riippuen se kuvan koko voi olla todella eri kokoinen. Eli joku PSD-faili saattaa olla monta kymmentä megaa, ja sitten saattaa olla sellainen JPEG-faili, mikä on vaan muutama hassu kilo. Eli sitten se, että mistä se ero johtuu. Niin meillä on sellaisia tiedostomuotoja, esimerkiksi just PSD tai TIFF, mitkä on tämmöisiä pakkaamattomia, eli häviämättömiä, miten sanotaan. Eli omalla tavallaan siellä ei ole mitään algoritmeja, mitkä rupeaa pakkaa sitä tietoa ja yhdistele pikseleitä siellä, vaan se on just se, mitä me ollaan siinä laitettu. Eli sieltä ei katso pikseli, minkä algoritmin seurauksena. Ja sitten on esimerkiksi tämä JPEG, mitä paljon käytetään. Eli se on tämmöinen häviöllisesti pakattu formaatti. Se on todella kätevä netissä, koska siellä omalla tavallaan niin se kukaan ei huomaa, että siellä on joku pikseli yhdistynyt vähän siinä
hieno sininen taivas ja sitten siellä tosiaan on paljon pikseleitä ehkäpä, mutta pikkasen niitä yhdistellen sitten siellä jotkut algoritmit, niin saa siitä kuvan koosta pienemmän. Mutta tietenkin, kun me lähetetään sinne jonnekin printtifirmaan, niin meidän pitää olla huolellinen siinä, että me ei lähetetä sinne semmoista JPEGiä, mikä on liian pakattu. Eli se algoritmi on ollut niin tehokas, että se onkin tehnyt siitä pelkkää pikselimössöä meille. Okei, koko voi olla tosi pieni ja kätevä, mutta sitten kuitenkin niin se tulostus, mikä me saadaan sieltä takaisin, on todella ala-arvoinen. Ja se johtuu vaan siitä, että me ollaan pyydetty sen JPEG-algoritmin sinällään pakkaamaan se liian tehokkaasti. Ja nyt, jos hypätään tonne Photoshop Elementsiin ja katsotaan, miten tämä itse niin kuin tallennus tapahtuu, että me tiedetään varmasti, että me saadaan sitä, mitä me halutaan. Eli nyt ollaan tässä Photoshop Elementsissä ja mulla on auki tämä osa 2 lopputulos, eli tällainen leiska, joka on nyt 12x12 ja 300 ppeitä. Ja ihan ensimmäiseksi mä haluan näyttää sen, että kuinka me talletetaan se sellaiseen PSD-muotoon, mikä on siis todella suuri, mutta siellä ei ole mitään häviöitä, ei mitään pakkausta. Ja se on sellainen muoto, missä sitten todellakin niin säilyy nämä kaikki tasot täällä, kaikki muotoilut, mitä mulla on täällä tehty, kaikki mahdollinen. Eli se on sellainen muoto, mikä on todella helppo sitten joskus myöhemmin niin avata ja rupeat tekemään muutoksia ja tällaista. Eli se menee ihan yksinkertaisesti vaan silleen, että täältä File, otetaan tää Save As, koska mä oon tän jo kerran tallettanut. Näin, ja sitten valitaan, että formaat on tää Photoshop. Ja sitten mulla on täällä jo nimikin valmiina, ja sieltä näkee, että muoto on PSD. Ja sitten klikataan Save. Ja mun tapauksessa niin mä korvaan sen, mitä mulla on siellä. Kas näin. Ja nyt se menee hetken aikaa, kun se tallettaa sen. Eli itse mä käytän silleen, että mulla on jokaisesta mun tekemästä sivusta tallessa aina tällainen PSD-faili. Okei, koko on suuri, mutta toisaalta mulla on tää täydellinen tasopino täällä oikealla puolella tallella ja mä voin sieltä sitten aina muokkaa jotain, ehkä käyttää täysin samaa pohjaa, mutta vaihtaa valokuvia tai tehdä jotain muuta kivaa, mitä mä haluaisin. Sen sijaan, että mä tallettaisin tän jonnekin JPEGiin ja tällaiseen, niin mä talletan sen silloin vaan ja ainoastaan, jos mulla on jotain käyttöä jollakin. Esimerkiksi, jos mä haluan julkaista tämän samaisen kuvan, esimerkiksi mun blogissa tai Facebookissa tai missä tahansa netissä, niin silloin mä haluan tallettaa tämän luonnollisesti semmoisessa webiin sopivassa muodossa, eli se 72 ppi. Mutta musta tapauksessa, jos mä en haluaisi julkaista tätä webissä, niin mä en tulisi tekemään tästä sellaista versiota. Tai sitten se, että jos mä haluan lähettää tämän nyt johonkin tulostettavaksi jossakin kolmannen osapuolen firmassa, niin siinä tapauksessa mä talletan tämän ehkäpä just JPEG-muotoon tai TIFF-muotoon sitten, riippuen siitä, että mitä se yritys haluaa sieltä ottaa vastaan ja näin poispäin. Mutta muussa tapauksessa mä en tee koskaan omista näistä leiskafaileista niin ollenkaan mitään muuta kuin sen PSD-muodon. Okei, te voitte ajatella sille, että hei, se PSD on hirveän iso. Sunhan niinku kovalevy täyttyy aivan niinku tuota pikaa. No joo ja ei. Siis nykypäivänähän kovalevytila sinällään on, voi sanoa, että täysin ilmasta. Eli mä en jotenkaan näe sitä niinku sinällään hirveänä ongelmana. Mä voin aina ostaa niinku terän tai 2 kaupasta ja se ei maksa juuri mitään verrattuna siihen, mitä mulla on sitten taas ehkä muutenkin mun tietokoneissa tai mun kännyköissä tai elektroniikassa yleensäkin. Eli sinällään kovalevytila on halpaa, sen takia nykypäivänä ei ole kenelläkään mitään syytä sanoa, että ei mulla ole kunnon backuppeja, koska ei mulla ole rahaa ostaa levyä. Jos sulla on rahaa ostaa kone, sulla on rahaa ostaa sen verran kovalevytilaa, että sä saat kunnon backupit, eikä sulla tule mitään ongelmaa, jos nyt joskus menee joku faili, sä voit aina palauttaa sen sieltä. Mutta katsotaanpas nyt ensin, että miten me tallennetaan sitten sellainen periaatteessa tämmöinen 300 pbi-faili sille, että se menee JPEG-muodossa ja mahdollisimman vähillä minään niin kuin muutoksina. Sieltä ei todellakaan mitään pikseleitä häviä hirveän paljon tai näin poispäin. Eli sitten vaan otetaan täältä File ja Save As. Ja sitten valitaan formaatiksi JPG. Ja tässä on just huomattava se, että heti lähti tämä Layers
täppätä pois, eli JPG todellakaan ei talleta näitä mun layerseja sitten. Ja sitten tosiaan me voitaisiin laittaa tänne nyt vaikka joku tieto siitä, että muistan mikä tää on. Eli laitetaan tänne nyt 300 ppi ja sitten save. Ja tää on nyt tärkeä. Eli nyt me halutaan luonnollisesti tää maksimi niin kuin laatu. Eli todellakin katsotaan, että meidän valintapalkki on tällä aivan oikealla. Eli silloin se sanoo, että se on large file, eli se näyttää, että siitä olisi 6,1 megaa. Mutta tosiaan, jos me aiotaan nyt lähettää tämä sinne printerifirmaan, niin tämä on niinku kuitenkin ihan käypäinen faili. Mutta jos me laitettaisiin tämä nyt tänne ihan vasempaan reunaan ja lähettäisiin sinne printerifirmaan, niin me oltaisiin todella epätyytyväisiä, kun me saadaan se lopputulos. Eli tästä klikataan nyt OK. Sitten menee hetken aikaa, kun tämä Photoshop nyt laskee sitä ja tallettaa. Ja näin se meni. Ja nyt viimeisenä muotona me talletetaan semmoinen webbiin sopiva muoto. Eli ensimmäiseksi me halutaan nyt muuttaa tämän kokoa, eli siitä 300 sinne 72. Eli image, resize ja image size. Ja täällä on tämä 300 ja me vaihdetaan tähän nyt 72. Ja klikataan OK. Täällä näkee jo sen, että tämä jo vaikuttaa pelkästään siihen kokoon. OK. Menee hetken aikaa, kun tämä kone nyt vähän laskee tässä. Mulla on paljon ohjelmia auki, niin sen takia tämä nyt kestää tämän verran. Ja niin kuin näkee, niin se pienentyy. Mutta edelleen me voidaan zoomata sitä. Ja näyttää tässä meidänkin näytöllä aivan yhtä hyvältä kuin se äskeinen. Ja sitten se itse tallennus. File, save for web. Ja meille aukeaa tämmöinen uusi ikkuna. Ja tässä me voidaan nyt sitten tosiaan miettiä, että mitä me halutaan muuttaa ehkä näistä parametreista. Eli tällä on nyt tällainen kohta, täällä on ensin JPEG valittuna ja sitten on tämä kompressio. Eli tämä on nyt se, kuinka paljon se kertoo, että se pakkaa sitä. Eli onko se lopputulos silleen, että se on mahdollisimman pakattu. Eli se on tämä low. Eli tämä tarkoittaa sitä, että se yrittää kutistaa sitä tiedostokokoa mahdollisimman pieneksi. Mutta sitten tosiaan tässä on se, että valitettavasti siellä tulee sitten niitä vääristymiä. Eli tässä näkee hyvin, että jääpuikot tällä vasemmalla puolella on aika vääristyneitä verrattuna täällä oikealla puolella. Mutta jos me otetaan täältä tämä maksimum, niin johan näyttää paremmalta. Ei ole vääristymiä, mutta toisaalta koko on sitten kuitenkin, se on vähän pienempi, mutta se oli isompi kuin se äskeinen. Eli mä itse käytän aina tätä max tässä kuitenkin, koska mä en halua niitä vääristymiä, koska ne näkyy tosi helposti. Eli sitten se pakkaa sitä niin tehokkaasti, että niitä kyllä näkee. Ja sitten tässä samassa voi tehdä tällaisen K-muutoksen, eli jos teillä vaikka blogissa on sellainen joku, että teidän kuvat pitää olla vaikka, että maksimaalinen leveys on vaikka 800. Eli tämä oli silloin liian suuri, niin te voisitte tässä kätevästi muuttaa sen 800, niin sehän laskee nämä kaikki muut arvot automaattisesti, koska tässä on nyt olemassa tämä suhde mukana. Mä nyt en halua kuitenkaan muuttaa tätä kokoa, eli mä laitan tähän takaisin 100, eli silloin se antaa sen alkuperäisen koon. Ja nyt tosiaan mä klikkaan tästä vaan, että OK, ja sitten se kysyy mulla nyt tätä nimeä. No, annetaan tällä nyt sitten 72 ppi, ja laitan, että save. Ja sitten se pikkasen mutisee, koska mulla on tollasia jotain erikoismerkkejä, varmaan niistä alaviivoista esimerkiksi ei tykkää. Mutta tässä tapauksessa on ihan ok, koska mä nyt olen laittamassa tätä mihinkään webbiin, ja ne alaviivat ei vaikuta siellä webissä. Mutta tietenkin se, että jos te lähetätte jonnekin jenkkifirman tai mihinkä tahansa ulkopuolelle Suomen ja yleensäkin jopa Suomessa, ei kannata laittaa semmoisia tiedoston nimiä, missä on esimerkiksi äkkösiä tai ökkösiä. Eli silloin mennään ihan noilla peruskirjaimilla. Eli nyt ok. Ja nyt todellakin se talletus tapahtuu. Ja nyt me voitaisiin katsoa tuolta Finderissa vähän, minkä kokoisia nämä tiedostot on. Eli mulla on täällä nyt tämä, mistä nämä löytyy. Eli tässä on tämä ensimmäinen. No tämä 72 ppi, näyttäisi olevan tommonen 500 kiloa, eli aika pieni. Sitten on se 300 ppi, no se on jo selkeästi isompi, 6,7 megaa. Mutta kattokaapas tätä, PSD, tai sitten yli 100 megaa. Aivan, eli aika selkeä ero. Mutta kuten sanottu, niin
kovalevytila on halpaa nykypäivänä. Ja mä otan niinku aina tän itselleni ja nämä on vaan tarvittaessa mulla. Mutta se on täysin makuasia. Eli tässä olisi tämä kerta ja toivottavasti opeitte jotain uutta. Kiitos, moi!